Oho. Oi, että taas... Ei skouppi. Työpäivä niin sanotusti. Aha. Jossain, että mun täällä on. Oho. Oli kato, joku oli valmiiksi paloa. Joo, hyvä, joku älä. Storagessa on kolme, kafeteriassa yksi. Pelottavaa. Storagessa kaksi. Joo. Adminissa kolme. Ajatettiin niinku paikan, missä on se. Yksi impossori. Hei. Täällä ruumiita jo. Ei, missä on kohdikko? Oota, kuka tässä oli? Skouppi, sä olit meidän kanssa adminissa. Ei. Skouppi olisi voinut tappaa. Ei vaan, siis kuunnelkaa vähän. Me oltiin adminissa, me juteltiin, Pakpa oli mulle silleen, puhui jostain korttijutusta. Ja sanoi, että älä tapaa mua, älä tapa, joo. Mä tapoin sut viimeksi. Mä tein kortin ekaa, sä seisoit siinä. Sitten mä lähdin pois. Ylös, sit se on mun valot, ja mä olin silleen, valot meni, mä olin silleen, miksi tässä on nuoli, mä tuun alas ja mä näen, kun veri lentää, ja viimeksi kukaan ollut siellä on skouppi. Niin, mutta mistä oliko siellä muita? Mistä näet veri lennon? No kun mä mistä tulin siellä alas, tässä suoraan niinku adminin ovilla, mä menin niin ylös, sit kun mä tulin alas, mä näin joku veri lentää. En mä nyt, jos mä olisin impostor, niin mä en todellakaan olisi niin tyhmä, että tekisi tapaan. No. Aika perinteinen. Oliko siellä muita? Missä kaikki oli? Viimeksi mistä sä teit sen tirskahduksen? Koska mä näin sen mun ruudussa. Mä olin siinä ihan mikä vieressä. Mikä väärin se oli? Sit se on no, nähnyt. Mitä Rapa sulle kuuluu? No ei mitään, mä oon tästä ylä enginel tankkaamassa tätä. Mä en tiedä, onko joku voinut venttaa mun. Tai sit se on skouppi. Tästä tulee aivan älyttömän. Onko sun kokki mitään hajuu ja mitä sä oot kokki tehnyt? Ei, mulle ei ole mitään hajuu. Mä tankkasin hetki sitten, mä juoksen takaisin valoille päin alareaktorilta. Kumman sä tankkasit, ylä vai ala? En mä kerennyt tankkaan, kun mä päännyin takaisin valoille. Joo. Mut skipataanko me? Missä oot? Mä oon rakennettu tehtävillä. Ketä Nette äänesti? Skouppi, koska se oli siinä viimeksi, mutta mä toivon, ettei kukaan ventannut. No, aha, porukka ei edes äänesti. Hei, mitä ihme taas te äänestitte mene mua? Mene alas, Milo. Oh no! Hei, te ette skipannu. Noniin. Kuka ei skipannu? Jos ei, niin sit joku venttas. Se ei oo. Okei, joku venttas. Se ei ollusko. Joku venttas. Oh, missähän noin nyt on? Itse oikein. Missä siis, missä se ruumis on, koska missä täällä on ventti? Lähin ventti. Se ruumis. Siis sehän on tossa admin, se ruumis oli tässä. Mä en hiota tähän. Mä tuun alas ja mä näen veren, mut jos ei se nyt ollut skouppi, niin no sä et nyt ainakaan tappanut mua. Mut mistä se on voinut siis, mistä te tulitte administa? Joo, siis me oltiin adminin skoupin kanssa, niin sit jos skouppi lähti alas jo, ja sit mä menin ylös, niin joku on tullut. Mut oot sä, no ei tässä ole kyllä muutakaan. Hoidat sä ton alhaalta. Okei. Hohoho, kauhea säätö kyllä. Ei tossa niinku venttiäkään, missä niinku periaatteessa pääsis. Hello. Hei. Me spekuloidaan net... Okei, pisti netessä. Niin. Spekuloitiin neten kanssa siitä, että missä tota... Mistä ventistä tohon olisi voinut päästä. Hello. No kui, siis tossa ei ole niinku... Niin se on ventti. Kafeteria ventistähän pääsee. Siis jos... Eiku, aah niin. Jos muuten... Jos ne tuli täältä. Jos Nami oli... Jos Nami oli itse asiassa, niin tästähän pääsee suoraan kafeteriaventtiin. Plus, ennen kuin mä menin tuonne tankeille, mä kuulin Namin ja Pakpan jossain tuossa varaston kohdalla. Mut... Aha, kaikki on täällä, hui. Aha. Me vähän spekuloidaan, joo. Aha, okei. Okay. Joo, selvä. Ai kun niin, meillä on näin vähän pelaajia. Mä en oikeesti. Ai, moi. Sulla on kiva pipa, kokki lähtee. Hei. Mä lähden eri suuntaan kuin sä. Mä menen medbayhin. Alla. Hei. Oho. Ruumis. Aha. Namikon ruumis. Eli se ei sit ollu Namiko.
Missä se on? Kokki? Oota, niin mä näin kokin. Kokki oli asteroiditehtävällä äsken. Äsken? Tai siis niinku, mä juoksin siitä ohi. Mä en mä nyt niinku just mä lähin, niin, mä lähdin siitä tota, Medbayn kautta. Mä oon juoksemassa kameroittuna ohi valoilla. Mut. Missä ne eteni on? Missä ne eteni on? Siis missä tää ruumis on? Sähköhuoneella. Aha. Mä olin tulossa laittaa valoi. Mut mä näin viimeksi kokin siellä oikealla ylhäällä jossain, mistä mä tulin edes. Joo, siis se missä me pulistiin siinä, kun eikö Röpönenkin ollut silloin siinä? Joo, mut siis just äsken joo. Mä näin sut siellä oikealla ylhäällä. Mut kun mä en tiedä, mihin ventit venää, niin mä en osaa. Tää on ärsyttävää. No sähköstä menee. Ei sieltä, tota, ei niin, mut siis niin. Asteroideilta. Ei, sieltä ei mene mikään ventti. Kiva, että jompikumpi ei, menee sen. Siis asteroide menee, ventti menee tonne lentohuoneeseen, mikä se on toi navigation. Sieltä menee asteroide, menee ventti siihen. Me pääseekö sieltä eteenpäin? No siellä navigationissa on toinen ventti, mistä sä pääset taas shieldeihin. Okei. Okay. Röpö, missä sä oot? Missä sä oot? Mä oon tällä hetkellä, tai mä oon nyt kafeteriassa, mä juoksin, mä olin Medbase vetämässä kannin, kun sä sanoit, että sä lähdet Medbayhin, mutta sä etikin, en mä nähnyt sua. Medbase, mutta siitähän se ruumis on elektrikallis. Ja kokki sanoi siinä admin-pöydän. Missä se on se ruumis siellä elektrikallis? No siis se on just niinku ennen kuin siitä, missä laitetaan ne valot, eli siinä vähän niinku ovista ihan niinku sentti tyli eteenpäin. Missä sä kokki olit viimeksi, kun löyttiin ruumis? Missä sä sanoit, että sä löyttiin viimeksi? Siis mä olin siellä vasemmalla puolella juoksemassa tota, siitä moottorin ohi. Mä olin menossa tankkaan, mutta mä en kerennyt, kun valot sammu. Siis mä en. Mut kekkä siellä oli siis, tota adminia silloin ekalla killillä? No siinä niin, parkkaan. Mut voiko se olla Neden selfi? No kun ei oo. Kun ei siinä ollut venttiä. Siis, siinä ei ollut venttiä, koska Nende on mun mielestä loogisin. Koska siinä ei ollut venttiä, missä siinä olisi kukaan voinut edes snaipata sitä. Mä no. Ääneni. Oi! Kuka? Okay. Kuka skippas? Kuka skippas? Minä, koska mulla ei mitään infoa. Mut toi on aika huono kohta skipata, koska. No, niin oli vähän niin. Kyllä nyt on, huono. Nyt on tota. Mut se olisi ollut muutenkin häviö. Mut ainakin tiedätte, että on mitään. Joo. Tota. No otat sä mut kokki nyt. No mä hoidan valot. Joo. Tai siis mä sanon hoitavani valot. Et sä mitään valot. Mä häh? Kokki, mitä? En mä valoja hoida. Mä arvasin. Tiesin. Oi. Tiesin, että et sä hoida valoja. Joo, en hoida valoja. No, en hoida valoja. Mä annan sulle ääni äsken tossa, mutta joo, mä tiedän. Mä en ymmärrä, miksi sä kippaat sulle. Miksi sä kippaat? Olis nyt antanut sulle. Mut siis ei hyvää päivää. Älkää antako impostoria ekaks peliksi. Mulla tärisee kädet ihan täysiä. Tää on ihan hirveetä. Ai.